Moi! Tänään me mennään yhteen hienon paikkaan. Siellä on leffa, sit mistä ostetaan kuvia. Ja mulla on parhain päivä. Ja mä ootan sen päivän, mutta se on mun lapsille ihan yllätys. Niin ihan kiva, pitääkö mennä pesuun, pestä hampaat, tehdä skinner ja tehdä mitä vaan. Ja sitten laittaa uudet vaatteet, mikä mä oon tullut. Ne on tullut melkein eilen ne. Ja ne on tässä. Eka avata. Mitä vitsi, ne on ihan hienoja. Mä ainakin laitan nää tolle miehelle ne vaatteet. Niin laitetaan ne kohta. Kattokaa. Näin hienot kengät, korkkukengät. Wow. Tää mikä on tollanen, niin se on laittaa se tänne taakkeen. Niin en mä tiedä kenelle mä laitan nää vaatteet. Ehkä tolle, en mä tiedä. Ai niin, mä muistin, nää oli mun lapsen vaatteet. Ja nää on nyt mulle ja mun lapselle eka laittaa nää. Hei, tää on musta ihan älyä. Kattokaa, toi on miehille. Oikein se on ihan hieno. Sitten ollaan miehen kanssa ja mun kanssa matsi. Ja sitten laitetaan punaiset vaatteet. Laitettu. Ehkä mä teen ruokaa tai en mä tiedä jos mä teen ruokaa. Mun lapsilla on ehkä kauhea nälkä. Niitten pitää syödä. Kun se sanoi. Vau, laitetaan ne kohta tohon. Ja sitten mennään. Lapsi, herätys. Herätys, lapsi. Lapsi, herätys. Äiti, mitä asiaa? Tuo herätys meille yhtä menoa on tärkeä meno. Ootko äiti? Niin, sun pitää mennä ehkä pesulle tai en mä tiedä mitä sä teet nytten. Niin, meidän pitää mennä nytten. Ootko äiti? Mitä mä oon nyt? Äiti, mitä mä teen? En mä tiedä. Niin, meikö sä pese hampaat? Joo, iskä. Äiti, kiitos tästä huoneesta. Mennään pese hampaat. Pizzaa, jee! Mennään pese hampaat. Meikkipöytään. Mä haluan varastata meikkipöytään. Mennäänkö eka suihkuun? En mä tiedä. Eka mennään. Pyyhkin vettä. Pyyhitään. Pyyhitään. Pyyhetty. Vielä tällä. Mitä mä teen vielä? Meikö sä mä suihkuun? Joo, mä menen suihkuun. Tai en mä tiedä, jos menen. Äiti, meekö mä suihkuun? Joo, meet, jos haluut. Ootko äiti? Mennään suihkuun. Dran, lalalala, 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 lalalala. Valmista jo. Kauhea yskä. Mitä mä teen? Alanko mä peseä hampaat ehkä? Peseekö mä nyt hampaat? Joo, pesetään. Pesetty. Äiti, mitä mä teen? Mennään ottaa äitiä. Ehkä mä laitan vaatteet tai miksi. Äiti, mitä mä teen? Mitä sä haluat tehdä? Miksi mä laittaa äiti? Miksi sä laittaa mulle välipalloa tai miten sä laitat? En mä tiedä. Katsotaan. Okei, äiti, mulla niskahti äsken mun jalka, niin kuule sitä. Niin mulla niskahti jalkaa, niin mä alkaa sattua siihen jalkaan. Harmi. Ooko iskä? Niin mennään tulla. Mä menen hakemaan ne vaatteet alhaalta. Mennään ottaa ne nyt. Oi ne painavin ne on. Miksi mä en enää kestä nostaa noita? Aina mun pitää nostaa noita. Mä nyt alan rake itseni. Nostaa noita. Aina on, mikä se nimi oli, painavaa. Miksi ostat näin paljon? Sama kuin aina. Joka viikko. Tilat vaatteita. Joo, ne on ihan hienoita vaatteita. Älä enää rake. Joo. Avataan lapsi niitä vaatteita. Tilaseks mun äiti mulle? Joo, totta kai. Jee. Okei, nää on sulla lapsi.
Onko ne hienot? Joo, äiti on hienot. Oikeas mun äiti osaa valitse mulle hienot vaatteet. Sitten me tilattiin tollasia. Äiti, voinko mä syödä sipsi? Et voi nyt, kun me mennään sinne, niin siellä sit syödään sipsiä tai mitä vaan. Onko äiti? Mulla on nää sit, ne on jo mun äiti kroksi, ei kroksit vaan korkukengät. Niin, ja toi on sun iskän. Nää punaiset vaatteet on sun iskan kaa. Mä oon sun iskan kaa matsi. Ja sä oot yksi matsi. Okei. Äiti, näetkö mä sit siellä kaikki, mistä mä tykkään? Totta kai näet. Äiti, mun jalkaa sattuu. Se niskahti koko ajan. Niskahtiko se vielä kerran? En mä tiedä. Äiti, kiitos, on ihan hienot. Mä nyt näytän rikas tyypiltä ja hienolta tyypiltä. Mitä tehdään? Laitaanko hanskat ja... Otetaan pois, miksi? Ei ollut hieno lapset sulle. Kova iskä. Vielä iskä tuli. Laitetaan ne tohon ne vaatteet. Mitä tehdään? Äiti, mitä mä teen? En mä tiedä, lapsi. Okei, äiti. Mä kohta laitan lapsi mun vaatteet, Joo. Meneekö suihkuun? Meneekö mä nyt suihkuun? Joo. Ehkä mä oon menossa suihkuun. Niin, äiti, mua sattuu hirveästi kurkku ja mua vieläkin iskittää. Sattuu kurkkuun. Mikä kerran me tullaan kotiin? Kello 11 kotiin. Kun se on ihan lyhyt matka ja kiva paikka. Ja se et enää tila, Miksi? Ne on ihan hienoja. Sä joka viikko tilaat tavaroita. Ja kohta mun rahat loppuu siitä. Mä oon kerännyt niitä yhteen asiaan. Ja sä tuhlasit niitä kävelöihin. Mennään sit ostaa tän vuosi. Katsotaan sitten. Mennään suihkuun. Pyyhitään. Ai, tuu selkä. Mennään tähän uimaampaalle, vai mikä se on nimi? En mä enää muista. Mennään trallalala. Ainakin. Mutta ehkä laittaa mun lapsen kanssa Skinner, jos se loppuu se kreimi, sitten mä sanon sille, ei haittaa, ostan sille uusia, sun iskä aina ostaa uusia, sit mä sanon, ei voi ostaa uusia, sä tuhlasit mun rahan siihen asti. Nami. Hyvä purkka. Ihan hyvä purkka. Laitetaan tätä meikkiä tai noi korvikset. Joo, toi hajuvet, se on ihan hyvä. Mä oon saanut tää mun äidiltä lahjaksi, synttärilahjaksi. Se maksoi 1000 €. No niin, hyvää makkusta, sipsi makkusta toi purkka on. Mitä mä olin sanomassa? Ei mitään. Mun lapsi, mitä äiti, mitäs teet? Mä istun, mä katson ehkä puhelinta. Katot puhelinta. Laitetaan ne vaatteet tohon. Äiti, mun jalka niskahtuu uudestaan. Ai, jalka niskahti. Oh my god, ei haittaa lapsi. Me mennään sitten sen jälkeen lääkäriin. Mennään uima-allaseen ja mennään nytten laittaa sampoa. Nukutaan. Mua väsyttää hirveästi. Missä se on? Se nukkuu nyt se hetken aikaa. Lapsi, sun iska nukkuu hetken aikaa ja se tulee sitten. Onko äiti? Äiti, voidaanko me mennä kohta? Joo, ehkä kohta me mennään. Mennään katsomaan sun iska. Kohta herätään sitä, jos se haluaa herätys. Mä nukuin mitä asiaa. Niin meidän pitää lähteä kohta. Toina mennä. Väsyttää hirveästi.
Mitä mä teen? Mitä mun pitää tehdä? Sun pitää ehkä mennä laittaa sun vaatteet. Ok. Laitetaan nyt noin vaatteet. Ja meidän pitää mennä kohta. Laitetaan ne vaatteet nytteen. Laitettu. Laitetaanko me tähän ne vaatteet? Totta kai laitat ne. Ok. Sitten. Ehkä meidän pitää mennä nytteen. Äiti, mennäänkö me nytteen? Ehkä. Ok äiti. Äiti, arvoin mitä? No lapsi. Kaikki sanoo mä näytän ihan samalta kuin sä ja mun iskä. Näytät. Mua äiti väsyttää. Se on sit parhain päivä. Mennään. Mennään ulos. La. Mennään ulos. Nytten. Mennään tohon. Missä se paikka? Ajetaan autoa. Päästiin nytten. Äiti, se on avattu. Joo, se on avattu. Jee. Niin. Mitä tässä tehdään me? Meidän pitää mennä kohta. Tuosta meidän pitää mennä siihen alkuun. Mitä mä teen? Joo. Menen tohon. Näyttää mitä tulee tohon. Ja ne tulee sieltä ne hienot tiedät, mitä me otettiin niitä jo kauan. Otetaan ne nyt vielä hetken aikaa. Me tultiin. Äiti, mun parhain päivää elämässä. Tullaan tsik. Te hieno tanssi, mistä sä oot oppinut sen tanssi, mikä mä oon opettanut sulle. Okei, äiti. Tehän se jo. Tee se. En mä äiti jaksa. Okei, sitten mennään tohon seisomaan. Sitten otetaan kuvia. Saanko ottaa teistä kuvia? Totta kai sä oot. Miksi me siitä tultiin? Iskä, haluatko sä vitsin? No. Mikä vitsi mä saan sulle? En mä sit enää muista sittenkin. Äiti, mä teen tuon. Ok. Otetaan. Me pitää mennä tohon ehkä. Niin, me tullaan tohon ehkä. Äiti, saaks mennäks tänään meidän serkuille? Ehkä, ja sen jalkaa vielä. Ja mennäänkö me sitten sen jälkeen niille? Totta kai me mennään. Okei, äiti. Mennään nyt tästä ylöspäin. Väsyttää hyvä. Mennään nyt. Ne tulee ehkä sieltä sitten. Mä oon vähän sen kipeä. Miksi mä tulin? Mulla oli pakko, mä lapsi. Meille tuli kutsu siitä. Tultiin leffaan katsomaan elokuvaa. No missä se on se nyt tässä meidän istumapaikka? En mä tiedä. Ei mitään kysyä ehkä. En mäkään iskä. Istuks me tässä? Joo. Äiti, mun jalka sattuu. Mä näytän jalkan. Äiti. Katsotaan mitä elokuvaa katsotaan. Katsotaanko me tuota ehkä? Meidän pitää katsoa tuota koko ajan. Ehkä me katsotaan sitä leffaa sitten. Otetaan, mennään siihen. Tää päivä on ihan pitkä. Onko se vaan tollanen? Ehkä on vaan tollanen. Sittenkin ärsyttävä päivä.
Mua hirveästi väsyttää, ihan hirveästi väsyttää. Pitää mennä nyt. Milloin tää loppuu tää päivä? En mä tiedä. Kohan tää kohta loppuu. Mitä mä teen? En mä tiedä. Mua hirveästi väsyttää äiti. Kun mä mennään sit kohta ehkä nukkumaan. Äiti? Älä tanssi lalaa. Hihihi. Tää tehdään. En mä tiedä. Niin. Mitä mä teen äiti? Ehkä ollaan tässä koko ajan. Äiti, vaikka mä ottaa herkkuja kohta. Ehkä saat ottaa. Ootko äiti? Ai hammas heilu. Hammas heilu. Äiti, mua väsyttää hirveästi äiti. Ootko lapsia? Ei mitään. Niin me kohta ehkä lähdetään tästä. Kun meidän pitää mennä kohta kotiin nukkumaan. Ehkä jos pitää mennä. Niin pitää mennä ehkä kohta. Ehkä tää koko päivä loppuu. Mitä ruokasteet? En mä tiedä. Ehkä mä teen leipää tai mitään toista. Niin en mä tiedä mitä mä teen ruokaa. Niin mitä mä teen ruokaa? Ehkä leipää ja toista muuta. Mä ehkä teen leipää. Joo. Äiti. Tee ruokaa tai mehua tai mitä vaan. Ehkä ottakaa toi milkshake, mikä mä tein eilen sille. Onko mama? Äiti, mun hampaisen heilu ja mä sattuu siihen. Onko lapsi? Milloin tää päivä loppuu? En mä tiedä lapsi. Tää päivä on ihan pitkä. Niin äiti, niin. Äiti, saanko mä kohta mennä sänkyyn nukkumaan? Joo, jos me mennään ehkä vielä iltaa. Tuli jo ilta. En mä nähnyt, kun me oltiin ulkona vaan. Niin äiti, sä et nähnyt, kun me oltiin ulkona. Äiti, mä laitan lamput päälle ehkä. Onko? Joo. Miss iskä, mihin me mentiin? Ne meni nyt. Mennään nyt ylöspäin. Mennään nyt ylöspäin. Ylöspäin. Mennään ylöspäin. Laitetaan kaikki valot kiinni ja mennään nyt nukkumaan. Kun meillä on huomenna tärkeä päivä. Ehkä. Joo, meillä on huomenna tärkeä päivä. Mun lapsi nukkuu monta. Ei vielä nukkuu monta. Vaihtaa vaatteet vielä. Mitä mä teen? En mä tiedä mitä mä teen. Vaikea päivä. Mua vielä kirpelee silmää. Mua aina kirpelee silmää. Pitää mennä lääkäriin siitä. Joo, laitettiin kaikki valot kiinni. Mennään nyt mennään nyt nukkumaan. Kohta. Äiti. Iskä. No. Mä vaihan mun vaatteet ehkä. Joo, sulla on pakko vaihtaa, kun sä menet kohta nukkumaan. Onko äiti ja iskä? Niin sitten sulla ihan on pakko vaihtaa, jos sä menet kohta nukkumaan. Niin, mä menen. Tossa ne vaatteet on. Äiti, mä tarkoitin hakea ne vaatteet. Tuu meitä hakea. Mä hain ne. Laitettu. Äiti ja heilu hampaaseen kuuntele. Kuuliko sen hitaan äänen? Joo, kuulin.
Lapsi, mene nyt nukkumaan. Onko äiti? Me menen nukkumaan ja mua sattuu jaloihin, äiti. Niin oli ihan vähän sen liikuttava päivä, kun me vaan liikutaan. Et saaks tehdä sit mun serkun kanssa se punainen vastaan, mikä se oli keltainen, niin voinko mä tehdä sen? En mä tiedä, jos sen äiti antaa luvan tehdä. Onko äiti? Äiti, no mä menen nyt nukkumaan. Heippa, äiti, heippa, heippa. Mihin mä menin? Äiti, mitä mä teen? En mä tiedä, mitä sä teet. Tässä sulla oli asiaa. En mä muista,